Noin. Tästä olisi tarkoitus tulla veistopölli. Tommoset. Moikka vaan. Tänään mä ajattelin kasata ton mun sorvin, tosiaan mistä puhuin tuossa edellisellä videolla, niin se on tommonen vähän erilainen sorvi, että se on tosiaan puusta rakennettu ja ei minkäännäköistä moottoria löydy, että lihasvoimalla toimii. Niin. Mulla on tässä tuoretta koivua, mikä on eilen kaadettu. Ja mä nyt veistän tätä tosi karkeasti tällä kirveellä semmosen kulhoaihion muotoon. Ja tää on pikkasen ylisuuri kappale ihan tarkoituksella, että tästä on sitten varaa ottaa. Ja niin täytyy tästä aika paljon veistää vielä pois, että tuolla metsässä kun moottorisahalla tää on katkaistu, niin silloin oli aika vaikea arvioida tätä, että koko ajan. Nyt mä huomaan tässä veistopölkyllä, että tää on aivan liian järeä tohon mun sorviin, niin tästä saa lähteä nyt aika reilusti pois tätä tavaraa ennen kuin mä kelpuutan tohon sorviin. Aika reilusti saa lähteä. Siitä on varmaan joku 15 vuotta sitten kun mä aloitin tän sorvaamisharrastuksen ja rakensin tommosen vanha-aikaisen sorvin, missä on toimii tommosella ihan lihasvoimalla tuo pyöritys. Ja mulla kesti aika kauan, että mä opin ton tekniikan, mutta ja sitten mä taoin itse nuo työkalutkin tohon, nuo taltat, millä näitä kulhoja sorvataan. Kyllä tää näyttää edelleen aivan liian järeältä. Täytyy ottaa nyt vähän reilummin tästä vielä pois. Tää on ihan reilu siivu. Tästä saisi melkein ottaa sahalla sitten vielä pois. Mä veistän. Se on tosiaan tää tuore puu on sen verran pehmeetä, että tää on helppo veistää vielä tuoreena, mutta sit kun tää alkaa kuivaa tää koivu, niin tästä tulee tosi ihan kivikovaa puuta. Nyt tähän kyllä tarvitaan jonkinlaista sahaa. Mä käyn hakee tuolta autosta.
Ai niin, nyt mä muistan, että mä edellisessä videossa lupasin teille, että mä en käytä enää sen puun kaatamisen jälkeen mitään nykyaikaisia työkaluja tässä, mutta sori, mä jouduin nyt pettämään lupauksen, koska käytin käsisirkkeliä. Se nyt sattuu olemaan tossa mulla lähelläni. Kommentoikaa, jos mun pitäisi ostaa moottorisaha. Ehkä mun pitäisi. Mä oon pitkään miettinyt, että mä ostaisin sen Makitan akkuketjusahan, niin. Mut se on vaan aika kallis. Ehkä mun pitäisi ostaa se, jos mä vielä enemmän näitä teen. Tää kulhoaihion karkea veistäminen on ehkä yksi työläin prosessi tässä, kun kirveellä tehdään. Ja okei, mä pikkasen nyt käytin noita sähkötyökaluja avuksi, mutta tää on ehkä se raskain prosessi, että itse asiassa itse sorvaaminen on sitten paljon iisimpi homma kun siihen päästään. Mutta tässä kyllä maksaa itsensä takaisin, kun malttaa mahdollisimman hyvin muotoilla tämän pyöreäksi tai niin pyöreäksi kuin saa tällä kirveellä, koska se aina vähentää sitä työtä, mitä tarvii tehdä tuolla sorvissa. Ja koska tuo toimii lihasvoimalla tuo mun sorvi, niin se myös keventää sitä sorvaustyötä, kun kappale on mahdollisimman lähellä sitä lopullista kokoa. Mä nyt vielä veistän tästä jonkin verran pois ja laitetaan sitten tää tohon sorviin. No niin, nyt tuo kappale alkaa olla hyvin lähellä sitä, minkä kokoiseksi mä tätä toivoisin olevan. Tää on vielä aika tosi karkeen mallinen, mutta laitetaan seuraavaksi tähän semmonen kiinnike, minkä avulla me saadaan tää kiinnitettyä tohon sorviin. Ja mä en tiedä mikä tän nimi nyt voisi olla, mutta mulla on tämmönen kiinnike. Mä oon sorvannut tän. Tää on saarnipuusta, tää on aika vanha. Se on vähän jo halkeillut ja näin. Mutta mä lyön tän nyt tohon meidän uuteen aihioon kiinni. Otetaan tästä tää vanha puupala pois näistä piikeistä. Sitten tässä voisi käyttää apuna harppia. Mulla ei nyt semmoista tässä oo tähän hätää. Nyt mä yritän tässä niinku silmämääräisesti katsoa tän kappaleen keskikohan. Se on suunnilleen tossa. Sitten tää vaan lyödään tänne mahdollisimman tiukkaa. Ettei se pääse luistamaan tai vääntyilemään sorvauksen ajan. Nyt mulla on tässä tämmönen paketti. Ja laitetaan nyt tää tohon sorviin. No niin. Eli otetaan nyt tää meidän kappale tästä. Ja nyt mä säädän sitten nämä
tämän väliin sopivaksi. Otetaan vähän kauemmas näitä piikkejä toisistaan. Sitten mulla on täällä tämmöset kiilat, millä mä kiilaan nää kiinni tän systeemin, missä on tää piikki. Otetaan vielä vähän kauemmas. Katsotaan, ollaanko yhtään lähelläkään totuutta. Alkaas nyt olla aika lähellä. Sitten mä teen tämmösen, asetan tän tähän ja mallaan. Yritän nyt silmämääräisesti saada tän mahdollisimman lähelle keskipistettä tän piikin, mikä on täällä päässä, niin mahdollisimman lähelle tän kulhon pohjan keskipistettä. Sitten vähän pyöräytetään, katsotaan vispaako tää meidän pidike hirveästi. No se on aika lähellä, mutta se ehkä pikkasen vispaa. Ehkä vähän haluaisin siirtää sitä eri kohtaa. Katsotaan, olisiko siinä vähän parempi. Joo, nyt on vähän parempi. Nyt me ollaan tyytyväisiä tähän. Löydettiin keskipiste. Nyt mä löin siihen vähän syvemmän merkin, että se keskipiste säilyy siinä. Sitten otetaan täältä tämä naru. Pyöräytetään tähän kapulan ympärille. Ja sitten lyödään tää kappale tähän väliin. Kiristetään nämä kiilat täältä alhaalta. Varmistetaan, että se on varmasti nyt tukevasti kiinni siinä. Sitten katsotaan pyöriikö tää mitenkä. Okei, ja nyt mä huomaan, että mä haluan pikkasen säätää tätä narun kulmaa. Mä voin vähän kääntää tätä sorvia. Näin. Ja näin. Ja nyt yksi tärkeä asia vielä meinas unohtuu. Mä haluan laittaa kumpaankin näihin päihin niin tipaan öljyä, että tää pyörii vähän sutjakammin. Mä käyn hakee öljyä. Joo, eli kävin hakee ihan perinteistä rypsiöljyä ja sitten mä yritän tän jotenkin itse asiassa kaadan vähän tähän korkkiin. Nyt on vähän tämmöstä tee se itse meininkiä, tai aika paljonkin. Siitä sitten vähän voidellaan näitä näitä piikkejä tällä öljyllä. Kas noin. Se riittää meille. No niin, eli nyt tää olisi voideltu. Tää pitäisi pyöriä tässä aika suht kevyesti. Yes. Näin ikästi. Eli tää sorvin toimintaperiaate on se, että kun mä painan tätä poljinta täällä maassa alaspäin mun jalalla, niin tää kappale pyörii mua päin. Ja silloin mä voin työstää tätä. Ja sit kun mä vapautan, niin se palautuu ylös. Ja sit se on tämmöstä eestaas liikettä. Ja joka kerta kun mä painan alas, niin mä saan tästä lastua sorvattua irti. Mutta mä näytän teille, niin otetaan tosta työkalu esille. Työkalutukena mä käytän ihan tämmöstä 2/4 pätkää. Tää voisi olla vähän hienostuneempikin, mutta mulla on nyt tämmönen tässä käytössäni. Mä käytän tätä.
Ja mä ihan kylmän viileesti niin laitan tän tähän naulalla kiinni. Noin ikäästi. Työkaluina mä käytän tämmösiä koukkutalttoja. Mä oon nää ite joskus yli 10 vuotta sitten ite takonut nää. Nää on ihan hiiliteräksestä vaan taottu tämmönen koukku. Ja sitten tässä on, miten mä nyt näyttäisin. Tossa näkyy niinku terä tuolla toisella sivulla. Ja nyt tässä on niinku ihan äärimmäisen tärkeetä, kun sorvataan matalilla kierroksilla. Ja niin pitää olla tosi terävä tää työkalu. Ja tää työkalun idea on nimenomaan se, että tää veistää sitä tuoretta puuta, lastua mahdollisimman pienellä vaivalla. Mutta terotetaan. Mulla on tässä tämmönen kaksipuoleinen hiomakivi. Niin mä pikkasen vielä terotan tätä mun talttaa, että se on varmasti mahdollisimman terävä ennen kuin aletaan sorvaamaan. No niin, nyt tää on tää terää terotettu ja lähdetään kokeilemaan, että miten tää puree tohon tuoreiseen puuhun. Elikkä me lähdetään nyt sorvaamaan tätä kulhoa täältä. Enkaana niinku tää kulhon ulkopuoli ja nämä ulkomuodot. Ja sitten tää käännetään tää kappale ja sitten sorvataan tää sisusta. Mutta nyt lähdetään rouhimaan tätä ihan vaan se, että saadaan tää niinku pyöreä muoto tähän. Ja kuten huomaa, niin tässä alussa tää on niinku tosi tämmöstä, näyttää niinku tosi vaivalloiselta ja joku saattaisi miettiä, että eihän tosta tuu yhtään mitään. Mutta sitä mukaan, kun tää kappale alkaa pyöristyä, niin tää helpottuu koko ajan ja hetken päästä me saadaan tästä sorvattua ihan hyvää lastua. Tosi yleinen kysymys tässä on mitä on kuullut tosi monelta, niin on se, että halkeeko tää. Tai että eikö se halkee, koska tää on tehty koivusta ja tämmöisestä. Tässä on niinku päätypuuta kummassakin päässä ja tää on vielä tuoretta. Tosi moni kysyy, että eikö se halkee sit kun se kuivaa. Mä voin sanoa teille, että tää ei halkee, vaan se vääntyy ainoastaan. Että se kuivumisvoima kohdistuu sillä tavalla, että se kulho vääntyy kierroksi, mutta se ei halkee. Se on tosi monelle yllätys. Mähän voisin kääntää tämän sorvin toisinpäin, niin että te näkisitte ton hienon maiseman tuolla, kun aurinko laskee tonne. Ja näin on sorvi käännetty. Tää on tosi yksinkertainen kampe. Ja helppo siirrellä. Mihinkäs se mun työkalu jäi? Ai niin, tänne. Noin. Joo, kuten näkyy, niin tää on aika rankkaa hommaa ja tää on tosiaan niin, siitä on 7 vuotta kun mä oon
viimeksi sorvannut tämmöisellä sorvilla. Että kyllä se huomaa, että tätä ei ole hetkeen tehnyt. Esimerkiksi sen nyt aloin huomaa tässä, kun rupesin sorvaa tätä, että mä en malttanut tätä veistää tarpeeksi tätä kappaletta tuolla kirveellä aluksi. Et nyt tää on vähän tämmönen, täällä on tosi paljon ylimääräistä puuta epätasaisesti. Olisi tää pohja voinut olla litteempi ja sitten täältä reunoilta olisi voinut veistää vielä enemmän kirveellä. Mutta näin. Täytyy antaa armoa, kun tosiaan on monta vuotta ollut tässä taukoa, niin vähän vielä harjoittelua, mutta kyllä se sieltä tulee. Pikkasen pitempään vaan ottaa aikaa nyt, kun ei malttanut ajoissa tätä veistä oikeaan kokoon. Kuten tuosta nyt huomaa, niin aika paljon on jo tässä vaiheessa lähtenyt tuosta kulhoaihiosta pois ihan vaan sillä, että mä oon pyöristänyt sen. Ja tosiaan tää jälki on tällä hetkellä tän näköistä, mitä toi tekee, toi taltta. Mä vielä sitten kun mä saan sen halutun muodon, niin vielä viimeistelen. Vähän semmoisen kevyen silauksen niin, että toi taltta ottaa ihan sellaista ohutta kiharaa vaan tosta. Mut joo, mä sorvaan tän ulkomuodon nyt loppuun ja sit käännetään tää toisinpäin tää kappale. Tässä kuulee ihan tosta äänestä, että miten karkeasti tai hienosti se taltta nappaa. Jes. Nyt mä olen aika tyytyväinen tähän kulhon muotoon. Niin nyt käännetään tää kappale toisinpäin. Mä näytän miten se tapahtuu. Eli täältä lyödään kiila irti. Sitten käännetään tää toisinpäin. Kieputetaan naru takas ja se on siinä.
Sehän haukkas rajusti. Tässä ei voi liikaa korostaa, että tää taltan asento ja tää työkalutuen etäisyys tästä kappaleesta on tosi ratkaisevia. Ja tietenkin vielä se terävyyden kanssa, niin tosi ratkaisevia siinä, että saanko mä lähteä tästä lastua miten ja kuinka hienoa tai karkeata se jälki on. Jep. Otetaanpa sitten tähän vähän erilainen koukkutaltta käyttöön. Tääkin on tämmönen koukkutaltta, mutta tää on vähän niinku toisin päin käännetty. Ja se on sen takia, että mä pääsen nyt tänne kovertaa tätä keskustaa täältä kapeammaksi, että mä saan jossain vaiheessa tämän kulhon tästä irti tästä tuesta, missä se nyt on. No, tämähän on ihan suhteellisen hyvässä terässä jopa, vaikka mä en ole 10 vuoteen tätä varmaan käyttänyt. Tuolla se olisi nyt se kapea ydin vielä, niin sen mä haluan tosiaan poikkasta. Nyt se on niin kapea, että mä saan sen käsin käännettyä poikki. Noin ikkäästi. Noin se katkes nyt siitä. Jep. Nyt tosiaan mä haen tuolta semmosen veistopuukon ja kourutalta ja siistin täältä tän sisuksen ja sitten tän pohjasta tän palikan. Kaan tän pohjapalikan täältä pois. Noin ikästi. Ehkä haluaisin vielä noin. Ja sitten mä haen sen semmosen kourumallisen veistopuukon. Mulla on tosiaan tämmönen kaareva puukko, millä mä veistän täältä. Otanpa hanskat ihan pois ja käännetään vähän. Veistän täältä tän pohjan. Ehkä vähän terotusta vaatis tää puukko. Kyllä se lähtee. Mä vedän tälleen poikkisyyhyn, niin se ei lähde sitten mä pystyn hallitsemaan paremmin sitä, että minkä kokoinen lastu tästä irtoaa. Noin. Saatiin se tappi sieltä pois nyt.
Sitten täällä olisi vielä tuo tappi tuolla pohjassa. Siihen mä kyllä taidan tarvita ihan jonkun toisenlaisen työkalun. Otetaan ihan tämmöisellä kourutaltalla vaan tää sisusta tästä. Tähän olisi varmaan parempiakin työkaluja olemassa. Mulla ei nyt vaan oo tässä semmoista. Ihan hyvin tää kyllä lähtee. Tää on muuten terävä. Tässä huomaa taas sen, että miten terävillä työkaluilla niin kaikki onnistuu niin paljon helpommin. Jes. Elikkä semmonen kulho. Eli tämmönen kulho tästä nyt tuli. Tästä nyt näkee, tää on vielä ihan märkää tää puu. Tästä näkyy tää sorvausjälki. Siinä näkyy se taltan jälki. Samoin sisäpuolelta. Mutta tämmönen kulho tästä nyt sitten tuli. Tuoreesta koivusta. Pikkasen kun olisi malttanut vielä terottaa noita talttoja vähän terävämmäksi, niin olisi tuo sorvausjälki vielä vähän hienompaa. Mutta nämä nyt on tämmösiä. Tosiaan entisaikaan ne kulhoja sorvattiin tällä lailla. Ei ollut mitään hiekkapapereita eikä sähkökäyttöisiä sorveja. Että ihan lihasvoimalla vaan. Mahdollisimman terävillä työkaluilla. Tälle mä oon sitten tehnyt yleensä niin, antanut tän kuivaa ja sitten jollakin öljyllä käsitellyt, vai esimerkiksi parafiiniöljyllä tämän voi käsitellä, tai sitten pellavaöljyllä on myös käsitellyt tän. Mutta uskokaa tai älkää, niin nyt kun tää tästä kuivaa, niin tää ei enää halkee. Tää vaan kääntyy sillä pikkasen kierroksi, mutta näin. Mutta tämmönen tästä nyt tuli. Ensimmäinen kulho, tai ei siis ollut ensimmäinen kulho, mutta sanotaan, että 7 vuoden jälkeen nyt rupesin tähän sorvaamaan taas. Niin olihan tää nyt aikamoinen kokeilu.